Tässä on nyt Heikki todistanut, miten Jumala toimii. No, silloin Kampissa 2000 vuonna hän teki justiin tämän, minkä sanoi, että kutsui ihmiset eteen ja Jumala antoi tiedonsanoja ihmisille. Ja minä olin mennyt Kuusankoskelta Kamppiin, Helsinkiin, ja tarkoitus oli saada Jumalalta verisuonetaukki. Mulla on tramblihas poistettu ja laitettu vasen rinta siitä 98 vuonna. 2000 vuonna korjattiin ystävänpäivänä ja kesällä huomasin, että mustuu. Eli arvasin, että siellä on verisuoni tukos. Mä ajattelin, minäpä lähden tuota Kamppiin, kun siellä on nämä Jumalan palvelijat, niin he ravaa mulle. Ajoin Helsinkiin. Ja menin siihen eteen, kun Heikki kutsui, ja tuli tiedonsanat vasen kainalon alta. Jumala avaa nyt verisuonet. Mä oikein tunsin, kun lähti. Ja kohina kuulu. Tiedättekö, kohina kuulu sisäinen ja lämpö, ja se avautui. Ja hän jatkoi. Täällä on joku, jolla on ristiselässä ongelma, ja nyt Jumala myös korjaa sen. Ja mä ajattelin, että oi Herra, ihana, että joku saa selän kuntoon. Mä olen entin kirpaurheilija, lopetin 95, koska työ esti harjoittelut. Harjoittelu oli joka päiväistä ja tein 20 kilometrin lenkkejä ja yhtäkkiä yhdellä lenkillä jymähti mun selkä. Kävin lääkärissä ja sanoin, että sulla on synnynnäin vika ristiselässä. Mä olin unohtanut sen, koska mä en enää urheilu, mä tein vaan töitä. Niin ei ollut sit selkäkipuukaan tullut enää sellaista. Silloin tällöin se muistutti minua. No, me lähdettiin Kampista mun majapaikkaan. Kaksi ihanaa uskonsiskoa majotti minut. Me juotiin iltateetä. Ja yhtäkkiä, kun mä olen kuppia nostamassa huulille, niin mä tunsin, tiedättekö, kun kaksi puukkoa työnnettiin mun selän tämän selkäruodon niin kuin molemmille puolelle. Ja lähdettiin 20 senttiä, meni ylös ja ales. Ja mä aloin huutamaan siskoille, että hei, se oli mun selkä. Nyt Jumala laittaa mun selän kuntoon. Tytöt kattovaa, että mikähän mulle tuli, kun he ei nähneet mitään. Uskoilu ja luottamus siihen, mikä toivot ojentautuminen, sen mukaan mikä ei näy. Mutta näin tyttöjen usko ei riittänyt siihen. Ne vaan kattoivat, että mitä mä kiljuja huuan. No, mä olin sitten ihan hiljaa. Mä vaan join teetä ja annoin Jumalan enkelien tehdä töitä siinä. Siinä meni sellainen 20 minuuttia. Ja sitten ne puukot vedettiin pois sieltä. Ja mä tiesin, että nyt se on kunnossa mun selkä. Ja mä sanoin vielä oikein tyttärille siinä, että nyt se loppu. Niin tuon, hei, haeks mä sulle teetä lisää? Mä sanoin, ei, kun nyt Herra lopetti sen mun selän kunnostamisen. Että se on nyt ohi ja nyt mun selkä on kunnossa. Ja eikä ole sen jälkeen ollut, tiettekö, kipe. Ei ollut mitään ongelmia. Ja olen tehnyt lenkkejä ja näin, eikä ole tullut sitä semmoista jymähystä, että ei pystynyt jalkaakaan liikuttaa, kun se kramppasi se selkä. Että tällaista Herra tekee, että tiedon sanoilla toimi. Siellä oli niin paljon ihmisiä, että piti käyttää tätä tapaa, että sä kutsuit kaikki eteen. Ja niin multa verisuonet aukesi, ristiselkä laitettiin kuntoon siellä majapaikassa. Se ei ollut tapahtunut siinä. Minä vaan kiittelin, että jonkun selkä laitettiin. En yhtään tajunnut, että se on mun selkä. Siunausta. Kaksi kertaa alttarilla. Ensimmäisen kerran, kun mentiin naimisiin vuonna 1925-1990. Muistaaks kaikki miehet, naiset, tai naiset muistaa, että miehet ei muistaa tähän päivässä.
Mä muistin toisen kerran alttarille, sitten se oli heinäkuussa. Mä en vieläkään tiedä, että se oliko se 11 tai 13 päivä heinäkuuta 1992, kun tultiin uskoon. Mutta se oli toinen kerta, kun vettiin alttarille. Sanoin, että mentiin alttarille. Alttarille on vähän niin kuin mennään naimisiin, mutta me mentiin alttarille silloin, kun tultiin uskoon myös. Molemmat mentiin naimisiin, mennään alttarille. Ja sitten, kun tultiin uskoon, niin mentiin toisen kerran alttarille. Näkyisi Pekka hyvin? Onko se ihan kondiksi? Mä nousen tuonne lavalle kohti just sen takia, että älä laita liian alas sitä vuotevuusta enää paljon. Se on siitä se pitkä semmoinen keppi just, ja sitten vähän jos löystyttää, ja sitten se on helpompi kääntää. Mä oon tiukentanut sen toivottavasti ainakin. Okei, kiva olla täällä. Niin Eeva sanoi, että joo, mä saadaan suomeksi sen takia, kun saadaan äänityksiä suomeksi. Joskus mä saadaan englanniksi, kun on fiilinki. Nyt mulla oli paljon fiilinkiä tällä kertaa. Ja Eva tulkkaa, kun ollaan Meksikossa, tulkkaa Suomeen, Espanjaksi. Joo, mutta koska tämä on parantumiskokous, niin sitten mä puhun parantumisesta. Mä en puhu Meksikosta nyt, vaan mä puhun parantumisesta. Tämä on parantumiskokous, tässä lukee, että avaimet parantumiseen ja Jumalan tahto. Ja onko Jumalan tahto parantaa meidät? Jumalan tahto on parantaa meidät, jos on parantaa meidät, mutta Jumalan tahto on parantaa meidät. Tässä lukee tällä, että Jumalan tahto on parantaa meidät. Uskotko sen, että Jumalan tahto on parantaa kaikki? Ihan kaikki. Ei vaan joitakuita, vaan jokainen, koska Jeesus on paransi kaikki sairaat, jotka tuli hänen tykönsä. Ja aloitetaan ihan Raamatun lukemisella. Markuksen evankeliumi 1. luku 40-41 jae. Ja täällä lukee tällä, että hänen tykönsä tuli pitallinen mies, rukoili häntä, polvistui ja sanoi hänelle, jos tahdot, niin sinä voit minun puhdistaa. Niin Jeesuksen kävi häntä sääliksi ja ojentaa kätensä, hän kosketti häntä ja sanoi hänelle, minä tahdon, puhdistu. Pitallinen kysyi Jeesukselta, että jos tahdot, sinä voit minun puhdistaa. Tai tämä ei ole oikeastaan kysymys, vaan se on kommentoi Jeesukselle, sanoi Jeesukselle. Ja niin kuin Jumalan motiivi, miksi Jumala parantaa meidät? Ja miksi Jeesus paransi sairaat? Ei ollut se, että Jeesuksen piti, Jumalan pitää näyttää se, että hän pystyy parantamaan sairaat, koska jokainen ihminen, vaikka jos uskossa, uskomaton ihminen, jos hän uskonnoinen ja uskoo, että Jumala pystyy parantamaan. Totta kai Jumala pystyy parantamaan, jos Jumala on luonut 6 päivässä kaikki, mitä me nähdään. Ja Jumala pystyy herättämään kuolleet ja Jumala pystyy tekemään ihan mitä tahansa, mutta sitten on eri asia, onko Jumalan tahto parantaa meidät? Ja minkä takia Jeesus paransi, mikä oli se, ei se, että pitää näyttää nyt, että Jumala pystyy parantamaan, vaan se, että Jeesuksen kävi sääliksi sairaita. Sehän tänäkin päivänä, miksi Jumala parantaa sinut, on se, kun hänen käy sääliksi, jos olet sairas. Mutta se tietysti, kun olet Jumalan lapsi. Sanotaan enemmän se, että kun olet Jumalan lapsi, niin eihän semmoista isää voi olla olemassa, joka haluaa, että hänen lapsensa on sairas. Jos sulla on lapsi, sä oot isä tai äiti, ja sulla olisi kaikki keinot, sä pystyisit parantamaan hänet, kun hän tulee sairaaksi, niin totta kai sä parantaisit hänet. Ja kaikkihan me uskotaan siihen, että Jumala pystyy parantamaan. Mutta se, että sitten me tullaan terveeksi ja parannutaan, niin se onkin toinen juttu. Ja nyt tämä mun saarna julistusopetus koskee just näitä alueita. Eli Jeesus sanoi, minä tahdon, eli Jumalan tahto on parantaa sairaat ja Jumalan tahto on parantaa kaikki. Tässä tulee nyt muutama avain. 3 avainta varsinaisesti siihen, että sun on helppo ja helpompi vastaanottaa terveys sen jälkeen. Yksi on se, mistä on paljon epäselvyyttä, se on, että onko Jumalan tahto parantaa minut? En mä tiedä, täällä on varmaan moni, jotka ymmärtää ihan selvästi ja uskoo se, että Jumalan tahto on parantaa sinut. Mutta sitten on paljon uskovia, jotka epäilee sitä, että onko Jumalan tahto parantaa minut. Monet uskoo, että Jumalan tahto on ehkä parantaa tai varmasti parantaa toi, jonka mä tunnen, tai toi, joka istuu mun vieressä, mutta onko Jumalan tahto parantaa minut? Mä en ole tarpeeksi hyvä Jumalalle, mä en ole kelvoinen Jumalalle, tai mä en ansaitse parantumista. Eihän me ansaitakaan mitään. Ei me ansaita pelastusta, ei me ansaita parantumista, ei me ansaita armolahjoa. Kaikkihan on Jumalan armosta. Jos se on siitä ansaitsemisesta kiinni, eihän meistä kukaan paradis. Vaan kaikki, Jumalahan tekee hänen armostaan kaikki.
Me ollaan Jumalan lapsia ja Jeesus sanoi tuossa kohti Raamattua, että minä tahdon. Ja se koskee ihan kautta aikojen kaikkia. Niin kauan kuin tämä maailma on olemassa, niin kauan kuin me ollaan täällä, niin kauan kuin ylöstempaus tapahtuu, niin Jumalan tahto ehdottomasti parantaa sinut. Meidät pitää omaksua ja ottaa vastaan se henkilökohtaisesti, että Jumalan tahto on parantaa minut. Ja sitten tulee toinen asia, että ihmisen oma tahto, että hän haluaa parantua. Niin oudolta kun tämä kuulostaakin, varmaan suuri osa ajattelee, tai toivottavasti kaikki ajattelee sillä, että mä haluan parantua, jos mä oon kipeä. Koska eikö vaikuta aika epäloogiselta semmoinen, että joku, joka on sairas, niin hän haluaa olla sairas. Mutta tiedätkö sä, että semmoisiakin ihmisiä löytyy? Olen mä kuullut esimerkkejä tapauksia siitä, että joku on ollut ihan pyörätuolissa asti, ja sitten kun on ollut semmoinen kokous, että Jumalan voima toimii. Ja ihmeet ja merkit tapahtuu, ja Jumala haluaisi, mä muistan, kun yksi veli sanoi kerran, kun hän oli profetainen voittelu, oli siellä takana yksi nainen istumassa pyörätuolissa yhdessä kokouksessa, ja hän näki oikein, että Jumalan voima oli siinä yllä, Jumala halusi koskettaa ja parantaa tämän naisen nytte. Mutta sitten hän näki myös sen ja ihmetteli sitä, että miksei tämä niinku Jumalan voima, että se ei pääse niinku koskettamaan, vaikuttamaan tämän naisen kohdalla. Vaikka Jumala haluaisi parantaa, niin se ei mene tähän naiseen niin, että hän paranisi. Ja hän ihmetteli sitä ja meni kokouksen jälkeen kysymään, että mä näin, että Jumalan voima oli sun yli ja Jumala on saanut parantaa sinut. Mikä on, siellä oli ihan kuin joku este, että ei se tullut sinun sisään, että sä parannet. Nainen sanoi, mä en halua parantua. Eli kyllä näitä tapauksia löytyy. Ei tämä ole ihan niin kuin hatusta heitetty juttu. Jotkut ei halua parantua ja yleisesti ihan lähes kaikki, varmaan 99% ihmistä haluaa parantua. Koska jos mulla on, vaikka mulla on nuha tai pienikin juttu, vähän kurkku kipeä, niin ehdottomasti mä haluan parantua siitä. Täällä on esimerkki siitä. Täällä on hyvä esimerkki itse asiassa parantumisesta. Tässä tulee muutama Raamatun jakeen aikana tulee kaikki, mitä sä tarvii parantumiseen. Muista tämä kohta Matteuksen evankeliumi 20, luku 29-34 jakeet. Matteuksen evankeliumi 20, luku 29-34 jakeet. Kun he lähtivät Jerikosta, Jeesusta seurasi suuri väkijoukko. Tien vieressä istui kaksi sokeaa. Ja kun he kuulivat, että Jeesus oli kulkemassa ohi, he alkoivat huutaa. Herra Daavidin poika, armahda meitä! Väkijoukko nuhteli heitä saadakseen heidät vaikenemaan, mutta he huusivat vielä kovemmin. Herra Daavidin poika, armahda meitä! Silloin Jeesus pysähtyi, kutsui heidät luokseen ja sanoi, mitä tahdotte minun teille tekevän? Huomaat sä, Jeesushan kysyi joskus sairaalta, mitä sinä haluat, että minä teen teille? Siis asia on ihan täysin selvää. Tämä on ihan selvä asia, että Jeesus tiesi, että nämä sokeat haluaa, että he saavat näkönsä. Jeesus tiesi ja näki selvästi, että ne on sokeita molemmat. Ja jos ne huutaa, että Herra Daavidin poika armahda meitä, niin mitä he haluavat muuta kuin saada näkönsä? Ne oli kerjäläisiä, ne oli köyhiä. Ei Jeesus olettanut sitä, että he haluavat saada rahaa, että jos hän antaisi rahaa heille tai ruokaa tai jotain. Vaan Jeesus tiesi, että he haluavat näkönsä. Ilman muuta he halusivat näkemään. Kun he saavat näkönsä, he saavat sitä myötä rahaa, koska he pystyvät alkaen tekemään työtä ja toimimaan, eikä tarvitse kerjää enää. Ja Jeesus kysyi, mitä tahdotte minun teille tekemään? Miksi Jeesus kysyi näin? Tämmöisen vähän niin kuin epäloogisen kysymyksen. Sen takia, koska Jeesus haluaa kuulla heidän omasta suusta, mitä he haluavat, että Jeesus tekee heille, vaikka Jeesus tiesi, että he haluavat saada näkönsä. He vastasivat, Herra, tahdomme, että meidän silmämme aukenisivat. Jeesuksen tuli heitä sääli. Taas muuten tulee tämä tässä. Jeesuksen kävi heitä sääli. Siis kyllä raamatullisesti, niin kun mä löydän motiivin siihen, miksi Jeesus paransi sairaat, oli se, hänen kävi heitä sääli. Sitten raamatun kohdassa, toisessa raamatun kohdassa sanotaan, hänen kävi heitä sääli ja hän paransi sairaat. Ja hän kosketti heidän silmiään. He saivat näkönsä ja lähtivät seuraamaan häntä. No mä sanoin, että tästä tulee niin kuin kaikki, mitä tarvitset parantumiseen. Tästä tulee ensinnäkin sinnikäs rukous. Jeesus oli ensimmäisellä kerralla, oli ihan kuin he olisivat kuulleet, kun he olisivat pyytäneet häneltä parantumista.
He huusi kovaa ja kyllä Jeesus kuuli, kun he huusi. Ja minkä takia Jeesus ei pysähtynyt ensimmäisellä kerralla? Sen takia, kun Jeesus haluaa, että katsotaan, onko näillä uskoa tarpeeksi, että mä parannan heidät. Jeesus menee eteenpäin, vaan sitten he huutaa vieläkin kovempaa. Ja sitten oli, miksikä tässä sanotaan, Nesia, toi itsepäisiä. Siinä mielessä, että vaikka väkijoukko sanoo, että älkää huutako nyt, älkää vaivatko Jeesusta, niin ne huutaa vieläkin kovemmin sen jälkeen. Ja sitten sit Jeesus pysähtyy. Siis taas tuo niin kuin sinnikäs rukous. Mä oon aina sanonut sitä ja sanonut sitä. Jos sä tarvitset Jumalalta jotakin, tässä rukoilet ja annot Jumalalta jotakin sellaista, joka on Jumalan tahdossa. Niin sä rukoilet niin kauan kuin sä saat sen. Joihinkin asioihin tulee vastaus, vaikka sä edes kerki rukoilemaan niitä. Me ollaan saatu Eevan kanssa monta kertaa vastaus johonkin asiaan sillä lailla. Me ollaan vaan maininnut se. Me ollaan niin kuin esimerkiksi juteltu, me ei olla kerätty sukoilevia. Me ollaan vaan puhuttu jostain asiasta. Kun sä tiedät, että se on Jumalan tahdos, niin vaikka ei ole kerännyt ensimmäistä kertaa sukoilemaan, vielä on vastaus tullut. Mutta sitten on joitakin asioita, että sä tiedät, että se on Jumalan tahdos, ja sä oot rukoillut ehkä vuosi, eikä vieläkään tullut vastausta. Eikö se ole hauskaa? Niin, Jeesus halusi nähdä, onko nämä tarpeeksi sinnikkäät, uskoako he, että Jeesus tulee parantamaan heidät. Tiedätkö, mitkä rukoukset kestää kaikkein kauiten rukoilla? Sielujen puolesta tietysti, että he pelastuvat. Jos sä rukoilet jonkun ihmisen puolesta, vaikka se ikinä tulisi uskoa, tämä ihminen kuolee, saa rukoa 30 vuotta, hänen puolestaan kuolee, eikä tullut koskaan uskoa, niin siltikin se oli Jumalan tahdossa rukous. Mutta eikö se outoa se, että tämä ihminen ei tullut uskoa, sä oot 30 vuotta rukoilla? Mä oon muuten rukoillut itse asiassa 32 vuotta mun perheen puolesta. Tiedätkö, mä oon tällä hetkellä ainoa mun perheessä, joka uskossa. Ei se ole hauskaa, mutta se on hauskaa. Mutta ei se ole hauskaa. Mun mummo tuli uskoon 12 päivää ennen kuin kuoli. Eevan isä tuli uskoon. Eevan kaksi iskoa on tullut uskoon. Kaksi niistä elää, sun isä se elää. Sun äitiskin tuli käsittääkseni uskoon silloin vähän ennen kuolemaansa. Tuo Meksikossa on saatu niitä enempi, mutta mun mummo on tullut, sahin niin, mun isäpuoli, sähän rukoilit hänen puolestaan. Tiedätkö se, miten me tehtiin se? Eihän meillä ole mikään kiire tänään. Kun mä olin Suomessa, kun mä olin, mä sanoisin 45-45 minuuttia. Sitten kun se menee 45 minuuttia yli, niin sitten se alkaa ihmisten käskittymiskyky herpaatua. Mutta jos se on tarpeeksi elävä, niin sitten sä kestät kuulemma 3-4 tuntia tänään vai. Kun mä olin Meksikossa sen verran jo, niin siellähän saanat aina pitkään. No ei se mikään Afrikka ole. Kyllä mä sielläkin pärjään. Tunti voi mennä, mutta se menee tulkkaamisen kanssa. Ei 30 minuuttia mun osuus siitä. Niin me tehtiin semmoinen pieni triikki, kun mun isäpuole, sua ei huvittaa, että kaikki muita huvittaa. Me tehtiin triikki mun isäpuolen kohdalla sillä lailla, kun mun äitihän, te tiedätte sillä lailla, että sit kun vähän ihmistä alkaa olla vanhempia tollain, ja mun isäpuoli, mun äiti, silloin, mun äiti on niin kuin aina kuunnellut, ottanut vastaan, ja me ollaan rukoutu vielä, kun mennään hänen tykkään, mutta semmoinen uudesti syntyminen ei ole vieläkään tapahtunut. Mutta sitten kun hän ajatteli, että älkää nyt puhuko hengellisiä, älkää puhuko kuureja, ei kannata nyt puhu hengellisiä asioita, että se sekoo vähän, tai se menee sekaisin, kun sulla on muutenkin vähän kuin ikää tuolla, ja alkaa vähän muistipätkiä, ja tämmöisiä juttuja, sä tiedät. Mutta sitten me tehtiin triikki, että mä menin jututtamaan mun äitiä tänne olohuoneeseen. Ja sitten Eeva, kun mun kuure oli siellä, kun hän oli siellä omassa huoneessa jo, niin sitten hän oli siellä. Sitten Eeva meni ja onnistui sillä että hän rukoili. Sai kuuron rukoilla uskon rukoukseen. Eikö se ollut niin, Eeva? Mutta se oli aika mahtava asia, koska hän oli se, joka vastusti oikein urakalla siitä asti, kun tultiin uskoon. Heitti vitsiä siitä kaikki, mutta sitten loppua hän alkoi enemmän avautumaan. Se oli varmaan rukouksen tullut. Ja mä ymmärrän, hän teki sen uskon rukouksen. Ja varmaan sitten Raamattuhan sanoi, jos joku sydämestä uskoo tunnustaa Jeesuksen suullaan, niin se pelastuu. Niinhän se sanoo. Eli kaksi olta siinä tapauksessa mun perheessä saatu niittää. Mutta kukaan ei uskos muut kuin minä tällä hetkellä. Mutta niin kuin mä sanoin, että se sielujen puolesta rukoileminen, se on kaikkein, se vaatii eniten sitkeyttä ja uskoa, että ihmiset pelastuu. Ja vaikka hän ei pelastu, silti se on Jumalan tahdos, koska Jumalan tahtohan
on se, että kaikki pelastuu. Raamattuhan sanoi, että Jumalan tahto, että kaikki tulisi tuntemaan totuuden, eli pelastuisi. Eli ei niin, että Jumalan tahto, että jotkut vaan pelastuu. Kaikki ei välttämättä parantuneet silloin, jotka Jeesuksen ympärillä oli. Mä sanon tällainen. On kaksi eri asiaa olla Jeesuksen ympärillä, toinen eri asia tulee Jeesuksen tykö. Jos joku tulee Jeesuksen tykö, hän parani aina. Siis Jeesus paransi aina. Jos joku tuli hänen tykössä pyytää parantumista, jos pystyt näyttämään yhdenkään ainoa raamatun kohdan mulle, missä Jeesus ei parantanut, niin sit mä en lukenut sitä kohtaa, vaikka mä oon lukenut kuka tietää kuinka monta sataa kertaa Uudenkin testamentin läpi. Sitten mulla on mennyt se ohi. Ehkä sulla on sitten katoinen raamattu, jos on apokryfikirja tai tolle, jos sä löydät mahdollisesti sieltä jotain, että sekin on vanhan testamentin puolella. Mutta joka tapauksessa Jeesus parasi kaikki, jotka tuli hänen tykössä, mutta ei Jeesus parantaa kaikki, jotka oli hänen ympärillään. Jeesuksen ympärillä oli tuhansia, ehkä 10 000 ihmistä joskus. Raamattuhan sanoo sillä, että kaikki, jotka koskivat hänen viittansa tupsuun, tulivat terveeksi. Ei kaikki ne, jotka oli ympärillä, kaikki edes pyytänyt parantumista Jeesukselta. Eikä koskenut Jeesuksen viitan tupsuun. Eli tässä on nyt se, että ei kaikki, me voidaan sanoa jo, ei kaikki parantunut, jotka oli Jeesuksen ympäri, mutta kaikki, jotka tuli Jeesuksen tykön, niin paranivat. Mutta kaikki, jotka kosketti hänen tupsuunsa, tärkein on se, Jumalan tahto on parantaa se, että se on ihan täysin selvä asia. Ja sitten Jumala tarvitsee sinun oman tahdon, että sä parannet. Jos sä et halua tulla terveeksi, sä et takuulla paranne. Jos se nyt tapahdu joku ihan semmoinen yliluonnon ihme, että Jumala menee sun tahtoa vastaan. Jumala ei tee niin, koska se menee hengellisiä lakeja vastaan. Jumala on luonut hengelliset lait ja ihmisellä on oma tahto ja Jumala ei tee mitään meidän tahtoa vastaan. Ja tässä tulee tämä asia nyt, että miksi vaikka sä oot kuinka pitkään rukoillut jonkun puolesta, miksi tämä ihminen ei pelastunut? Hyvin yksinkertaisesti. Siitä syystä, koska hän ei halunnut pelastua. Koska ihan kaikki haluaa ollenkaan pelastua. Se on pieni osa vain, joka haluaa pelastua. Hyvä, jos 50% kaikesta, jos niinkä paljon. Ne on vaan ne, jotka pelastuu. Ne on halunnut pelastua. Koska jos joku ei halua pelastua, ei Jumala pakota häntä tulemaan uskoa eikä pelastumaan. Jumala tarvitsee ihmisen oma tahdon. Ja sitten avain numero 2 siihen, että parannet, on se usko. Jumala tarvitsee sinun uskon, että sä tuut terveeksi. Tässä Jumala voi mennä, usko ei ole tahdon alue. Ihmisen tahto ja usko on 2 eri asiaa. Ja mä olen kyllä nähnyt harvoin, mutta esimerkkejä. Näin semmoisen Catherine Kuhlmanin vanhan kokousvideon joskus, jossa joku mormoni parani. Hänen kokouksessa. Hänellä oli happipullo, kun tuli siihen kokoukseen. Tuli pyörätuolissa, oli happipullo, kun ei pystynyt hengittämään. Ja sähän ymmärrät, että eihän mormonilla paljon voi olla Jeesukseen uskoa, että hän parantaa. Mutta Catherine Kuhlmanin kokouksessa, niin tämä mormoni todella parani. Hän otti pois happipullot, hän parani. Mutta oletettavasti hän tuli uskoon myös saman tien sitten. Eli Jumala tarvitsee sekä sen uskon, ja ennen kaikkea sen uskon, joka rukoilee sairaan puolesta, että tämä menee läpi nyt parane. Joskus mä oon tuntenut, kun rukoilee jonkun ihmisen puolesta, että mä tiedän, että hän paranee. Tulee semmoinen usko oikein, semmoinen varmuus, semmoinen usko vaan tietää, että ihminen paranee nyt. Ja sitten Jumala tarvitsee sen ihmisen uskon, jonka puolesta rukoillaan, että hän paranee. Jaakobin kirja 5:14-15 jakeet. Jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat, he rukoilkoot hän edestään, voidelle häntä öljyllä Herran nimessä. Ja uskon rukous pelastaa sairaan, eli parantaa sairaan. Kreikaksi pelastaja parantaa sama sana soso. Eli yhtä helposti, kun sä oot ottanut vastaan pelastumisen, yhtä helposti sä voit ottaa vastaan parantumisen. Pelastaa sairaan ja Herra antaa hänen nousta jälleen, ja jos hän on syntejä tehnyt, niin annetaan hänelle anteeksi. Eli uskon rukous pelastaa, parantaa sairaan. Ja sitten Jeesushan kysyi, siis sen uskon rukous, jos mä rukoilen tänään sairaan puolesta, niin kuin
mä oon velvoitettu rukoilemaan, jos mä saan sairaiden parantumista, niin eikö se olisi vähän outoa, jos mä lopettaisin saadan jälkeen, eikä rukoilisi enää kenenkään sairaan puolesta. Voihan mä senkin tehdä, eikä mun tarvitse edes rukoilla, jos sulla tulee niin suuri usko, ja Jumalan voima voi olla täällä tämän saarnan aikaan niin, että ei tarvitse rukoilla kenenkään sairaan puolesta, kaikki paranee saarnan aikaa, ja sitten rukoilla jotain muita asioita vaikka. Sen jälkeen, joo. Mutta Jeesus kysyi ihan toistuvasti ja usein, että uskotko sinä, että minä voin sen tehdä, kun joku oli sairas? Ja kun hän sanoi uskon, Jeesus sanoi, tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Ja mä haluan lukea tämän klassisen esimerkin täältä, mistä mä tykkään todella paljon, koska tämä on yksi parhaita esimerkkejä parantumisesta Raamatussa. Tämä on Markuksen evankeliumi 5.25 jakeet eteenpäin. Siellä oli nainen, joka oli sairastanut veren juoksua 12 vuotta ja paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä ja kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua. Pikemminkin käyden huonommaksi. Eli täällä oli ihan surkea tilanne tämän naisella. 12 vuotta sisäinen verenvuoto, kukaan lääkäri ei voinut auttaa. Tämä nainen oli ollut joskus rikas, hän oli käynyt kaikki mahdolliset lääkärit, jotka hän löysi läpi, oli tuhlannut kaiken omaisuutensa. Ja kun tässä sanotaan sillä, se tarkoittaa sitä, että naisella oli ollut rahaa. Kyllähän tämä ainakin päivänä, no Suomessa kun on tämä julkinen terveydenhuolto, mutta meidän sanoo, että olet armias, mutta sanotaan niin, että olet armias. Siis Amerikassa esimerkiksi, jos joku sairastuu eikä satu olemaan vakuutusta ja sä joudut menee lekuriin tai sairaan, niin sulla menee omaisuus. Muuten Meksikossa on ihan, no niin okei, käytetään tätä sanontaa, tätä nuorissa sanontaa, sairaan kallista. Se sopii tää hyvin. Mennään sairaalaan tai lääkäriin. Siis yksityissairaat, ne on ihan hullu kalliita. Siellä on yksi sairaala joutui, kuka se oli jo? Ai sen Elvira, joo. Joku, joka oli joutunut sinne yhden vuorokauden 100 000 pesoa maksaa, yksi vuorokausi. Eli Suomen raha 100 000 pesoa on 5 000 euroa yksi vuorokausi. Sä voit vähän laskea siitä sen tulotason on mukaan, että siitä tarvii olla vähän rahaa jo, jos viittii viedä semmoiseen jonkun. Mutta yksityislääkärit, ne voi olla todella kalliit. Onhan ne Suomessakin, jos joudut menee. Jos joudut menee lasarettiin, yksityislasarettiin, olet siellä jonkun aikaa, kyllä siinä raha menee. Mutta tämä nainen oli kuluttaa kaiken omaisuutensa, pikemminkin käyden huonommaksi. Sitten mä olin kuullut Jeesuksesta, koska tämä nainen oli kuullut siitä, että Jeesus tekee ihmeitä, ja hän uskoi. Hän oli valtava usko siihen, että okei, kukaan lääkäri ei voinut auttaa mua, mutta Jeesus pystyy, koska mä oon kuullut, että hän tekee ihmeitä, merkkejä, hän parantaa sairaat ja herättää kuolleet. Ja tämä nainen todella uskoi, koska hän tuli kansan joukossa takapäin, koski hänen vaippaansa, sillä hän sanoi, kun hän vain saa koskettaa edes hänen vaatteitaan, niin tulen terveeksi. Eli tässä me nähdään selvästi se, että tämä nainen uskoo, että kun hän koskettaa Jeesuksen vaippaan, niin hän paranee ihan varmaan, vaikka ei kukaan lääkäri ollut voinut auttaa häntä. Ja se oli hänen usko tietysti, mikä vaikutti, koska tässä lukee, että heti hänen verensä lähde kuivui ja hän tunsi ruumiissansa, että oli parantunut vaivastaan. Jeesuksesta lähti voima, joka parasi kaikki sairaat. Se tapahtui noin 2000 vuotta sitten. Ja sama voima, mikä lähti Jeesuksesta silloin hänen vaipastaan, nythän se on paljon paremmin saatavilla meillä täällä, tällä hetkellä tänä päivänä. Koska Jeesus ei ole vain yhdessä paikassa. Ja Jeesus oli silloin vain yhdessä paikassa. Ihmisten piti niin kuin tämän naisen mennä viimeisellä voimilla, koska hän oli sisäinen verenvuoto. Hän oli todella heikossa kunnossa ihan varmasti. Mä oon nähnyt, Michel Angelo oli muistaakseni se, joka on maalannut taulun tästä naisesta, kun hän ryömii konttaa Jeesuksen tykö. Ja sä ajattelet, että se ei ollut pelkästään se, että hän meni Jeesuksen tykö, että se oli helppo mennä, vaan tuhannet ihmiset oli Jeesuksen ympärillä. Siis tämän naisen pitää mennä läpi kaikkeen ihmisten, että hän saa ja pystyy koskettamaan Jeesuksen viitan lievet. Tämä nainen teki kaikkensa, jotta hän voi koskettaa, koska hän uskoi ja tiesi varmasti, että hän paranee, kun hän saa koskettaa Jeesuksen vaippaa. Ja hän parani välittömästi ja heti vaivasta. Ja Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi,
mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Siis tämä naisen, kaikkialla Raamatussa on koko aika Uudessa testamentissa, kaikissa parantumiskohdissa, mitä Jeesus parhaisi sairaat, kaikissa tuli se, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Sadan päämiehen kohdalla hän tulee Jeesuksen tykkö sanoa, että minä en ole sen arvoinen edes, että tulisin sinun kattosi alle, vaan sanoi ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Ja kun sadan päämies sanoi Jeesukselle tälläin, Jeesus sanoi, en ole Israelissakaan nähnyt näin suurta uskoa. Mene, palvelijasi on terve. Kun Jeesus sanoi jotain, se on Jumalan sana, se toimii ja silloin sairaus paranee. Raamattuhan sanoi silloin, hän ajoi henget ulos sanalla ja kaikki sairaat hän paransi. Eli se on Jumalan sana, jolla henget ajetaan ulos. Riivaihenget, demonihenget, Jeesus ajoi ulos sanalla. Kun Jeesus sanoi, sanan henkeen oli toteltava. Kun Jeesus sanoi, sanan sairaan oli parannuttava. Mutta ei se juttu ole niin kuin Jeesus. Jeesushan se on. Kaikki on häntä, mutta Jeesus on täällä tänä päivänä. Ei pelkästään, että hän on yhdessä kohtaa, pitää koskea hänen viittansa lievettä tai tupsua, että hän menee Jeesuksen tykö. Hän on kaikkialla, tässä koko salissa, kaikkialla koko maailmassa läsnä oleva Jumala. Pyhän hengen kautta, pyhän hengen voimalla. Nyt siellä tällä hetkellä, missä istut, takana, edessä, sivulla, missä tahansa, Jumalan voima on se. Sähän voit parantua siinä. Ei tarvitse rukoilla sun puolesta, mutta usko, että sinä parannet, olkoon vaiva ja tauti mitä tahansa. Sitten oli syyrofonikialainen nainen, kanaanilainen nainen, joka tulee Jeesuksen tykö, sanoi, että minun tyttäreni riivaa vaivaa kauheasti minun pientä tytärtäni. Tulee Jeesuksen tykö. Tässä on taas esimerkki sitkeästä rukouksesta. Huomaatko tämän kaavan, kun tämä toistuu? Siis sinnikäs sitkeä rukous. Jos sulla on joku vaiva ja sairaus, tänään rukoillaan sun puolesta. Mä uskon, että Jumala parantaa, jos sulla on tarpeeksi uskoa. Mulla on uskoa, mutta Jumala tarvitsee sun uskon kanssa siihen. Ja sä ymmärrät nyt tähän mennessä ja toivottavasti se, että Jumalan tahto on parantaa sinut. Kaikki, jotka on täällä, Jumalan tahto on parantaa. Ja sitten sä uskot, että Jumala parantaa. Sä otat se uskon vastaan, usko, että Jumala parantaa nyt. Vaikka sun puolesta on sukottu 100 tai 200 kertaa, niin tämä on sun iltas, että sä voit nytten parantua. Sinnekäs rukous. Syyrofonikialainen nainen tulee, tai menee Jeesuksen perään itse asiassa. Ja sanoo, että riivaa vaan kauheasti minun tytärt. Jeesus ei ota kuuleviin korviin. Jeesus menee eteenpäin. Hän rukoilee 2-3 kertaa Jeesusta itse asiassa. Ja sitten Jeesus sanoo itse asiassa, ei ole oikein ottaa lastenleipää ja heittää sitä penikoille. Eli Jeesus kun tuli, hän ei ollut pakanoiden aika vielä. Siksi Jeesus sanoo tälläin. Eikö tässä ole mielenkiintoinen esimerkki kanssa? Nyt joku voisi käyttää tätä harhauttavasti sillä, että eihän Jeesus halunnut parantaa tätä syyrofonikialaista naista. Ja äsken sä saarnasit sitä, että Jumala haluaa parantaa kaikkia. Nyt Jeesus torppaa heti hänet siinä. Totta kai Jeesus halusi parantaa, anteeksi tyttären. Totta kai Jeesus halusi parantaa, mutta miksi Jeesus sanoi tälläin? Miksi Jeesus ei eka vastannut hänen rukoukseen? Oli se, kun hän oli pakana. Hän ei ollut juutalainen, ei israelilainen, eikä ollut pakanoiden aika. Jeesus sanoi, ei ole sovellista ottaa lasten leipää, joka kuuluvat tässä vaiheessa vaan juutalaisille ja heittää sitä penikoille, eli pakanoille. Pakanoiden aika tuli vasta Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen. Mutta koska nainen rukoilee ja pyytää sinnikkäästi Jeesukselta, nainen ymmärtää sen, että Jumalan armo, se, että Jeesus haluaa varmasti vapauttaa hänen tyttärensä, Jumalan armo ja Jumalan tahto menee kuitenkin yli senkin, vaikka hän on pakana. Tämä on vähän niin kuin kaksimielinen, vaan minkälaista sanaa mä käyttäisin. Ristiriita on siinä mielessä, se ei tavallaan ollut Jumalan tahdossa vielä pakanoiden kohdalla parantuminen, mutta koska Jumalan tahto on parantaa, olkoon juutalainen, olkoon pakana, niin Jumala, Jeesus sääli tätä naista myös. Jumalan tahto oli vapauttaa hänen tyttären. Sama oli sadan päämies, eihän hän ollut juutalainen. Ja kun nainen on niin sitkeä, hän vastaa viisaasti Jeesukselle, että mutta syövät hän penikatkin pöydän alle heitettyjä muruja. Jeesus sanoi, mitä Jeesus?
Jeesus kaksi kertaa kehui Raamatussa jonkun uskoa. Ja molemmat oli pakanoita. Kuka oli juutalainen? Eikä mikään ihmekään. Mutta Jeesus kaksi kertaa kehui jonkun uskoa. Ja oli sadan päämies ja sitten tämä syrofoonikiala nainen. Ja Jeesus sanoi, oi vaimo, suuri on. Miksi hän sanoi vaimon muuten? Eihän hänen vaimossa ollut. Ei, kun vaimo starttaa sama kuin nainen. Oi vaimo, suuri on sinun uskosi. Tapahtukoon sinulle, kuuntele. Niin kuin tahdon. Jeesus ei sanonut itse asiassa minä tahdon, vaan sanoi tapahtuko sille niin kuin tahdon. Eli vähän mä voisin käyttää sanontaa, että on aina vähän Jeesuksen käyttää tässä. Ja Jeesus ihmetteli hänen uskoa, mikä se oli, mikä sai Jeesuksen parantamaan hänen tyttärestään vapauttamaan. Se mitä Jeesus sanoi, oi vaimo, suuri on sinun uskosi. Tämän naisen sinnekäs rukous ja hänen uskonsa. Ja Jeesus sanoi, tapahtuko sinulle niin kuin tahdot. Se oli Jumalan tahdossa, mutta Jeesus myönti tämän naisen tahtoon ja paransi hänen tyttärensä, vapautti hänen tyttärensä. Eli okei, usko on helppoa. Siis usko, sen usko, joka rukoilee sairaan puolesta ja sitten sairaan usko, että hän ottaa vastaan terveyden. Ottaa vastaan terveyden yksinkertaisesti. Jeesus jo kantoi. Sitten avain numero 3 on se, että Jeesus kantoi meidän sairaudet. Eli tämä helpottaa ja auttaa paljon kanssa vastaanottamaan parantuminen. Se, että se ei tapahdu tulevaisuudessa, eikä se ole itse asiassa tapahtunut nyttenkään, että Jeesus on kantanut sun sairaudet. Se tapahtui 2000 vuotta sitten. Silloin kun Jeesus kuoli ristillä ja hän sanoi, että se on täytetty, niin sä paranit silloin, sillä hetkellä. Eli se on tapahtunut jo, Jeesus on kantanut jo sinun sairaudet. Jesajan kirjas, Pietari itse asiassa siteeraa Jesajan kirjaa, kun hän sanoi, joka itse kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puuhun, että me synneistä pois kuolleena eläisimme vanhuskaudelle, ja hänen haavaissa kautta te olette paratut. Eli Jesaja profetoi tämän yli 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Mutta Jesaja profetoi tämän menneessä aikamuodossa. Sillain, että se oli jo tapahtunut, kun hän sen profetoi, vaikka meni 700 vuotta vielä siihen, ennen kuin se tapahtuu. Mitäs ihmeestä nyt tällä ei voi olla? Eihän siinä ole päätä eikä häntää. On siinä mielessä päätä sekä häntää, kun me ajatellaan Jumalan näkökulmasta tätä. Nimittäin profetoiminen, profetaalisuus ja hengen maailmahan toimii sillä, että se toteutetaan hengen maailma sekä ja sitten se tulee tapahtumaan tässä fyysisessä maailmassa. Jos nyt tulee profetiamaan jonkun profetian täällä, niin se on jo tapahtunut ja sulla on se jo, vaikka sulla menisi vielä vuosia ennen kuin sä näet, että se tulee tapahtumaan. Se ekas asia tehdään hengen maailmassa. Sä näet sen kautta Raamatun. Meet vanhaan testamenttiin, sä näet sen kautta Raamatun. Asiat toteutettiin eka hengen maailmassa, ne suunnitellaan siellä hengen maailmassa. Ja sitten se tapahtuu myöhemmin tässä fyysisessä maailmassa. Näin tapahtui Jesajan profetian kohdalla. Meni 700 vuotta ennen kuin se tapahtui, ja nyt siitä on 2700 vuotta. Ja se on tapahtunut jo 2000 vuotta sitten. Kun mä julistan profetoimista, joskus ja opetan profetoista, niin mä sanon sen aina silloin, niin kuin nyt, että se toteutetaan ekan niin kuin hengen maailmassa ja sitten se tulee tapahtumaan tässä fyysisessä maailmassa. Aina kun profetoidaan, sä et näe sitä vielä sitten, ota se vastaan se profetia. Niin kuin Pekka, sä sanoit, että tilahan profetoitiin teille. Sun muut, mutta eikö siinä mennyt aikaa ennen kuin tämä tuli teille? Muutama vuosi, jonkun verran aikaa, joo. Silloin ne toimii tämä homma. Joo, Jeesus kantoi, se tapahtui 2000 vuotta sitten, ja sä olet jo parannettu Jeesuksen haavojen kautta. Jeesus sanoi, että hänen haavas kautta me olemme parannetut. Mutta ne ei voinut olla siihen aikaan, vanha liiton aikaan ihmiset eivät voineet olla Jeesuksen haavojen kautta parannetut, vaikka se oli jo profetoitu ja toteutettu ja suunniteltu hengen maailmassa. Sen takia, kun Jeesus ei ollut vielä tullut. Mutta se oli tapahtunut ja toteutettu hengen maailmassa. Tämä on todella mielenkiintoista nämä uskon asiat. Mä luen ihan lopuksi uskon määritelmän tähän.
Minun on pakko kertoa tämä todistus. Mä todella haluan kertoa tämän todistuksen. Tämä on yksi mahtavimpia todistuksia. Paljon ollaan nähty ihmeitä 32 vuoden aikana. Ollaan nähty, kun on joku parantunut parantumattomasta fibromyalgiasta, reumasta, jota on kärsinyt 10 vuotta, ei ole enää pystynyt toimimaan kunnolla. On parantunut välittömästi yhden rukouksen kautta, sillä hetkellä tullut täysin normaaksi, hakenut terveenpaperit lääkäristä. Mutta mikä on yksi vahvimpia todistuksia, mikä tapahtui, kelataan aikaa taaksepäin, mennään historiasta taaksepäin, lähes 3 vuotta syksyyn. Joo, 21. syyskuussa Porvossa yhdessä kokouksessa, te olette kuulleet sen, jotkut on kuullut, mutta mä kerron, koska suuri osa ei ole kuullut tällaista ollenkaan. Meillä oli kokous kutsuttu Porvossa ja saarnaamaan yhteen seurakuntaan, ja sitten siellä oli rukouspalvelu niin kuin aina tämän kokouksen jälkeen. Ja silloin mä julistin niin kuin Jeesuksen nimen auktoriteetin voimasta, Jeesuksen nimen voimasta. Ja sitten oli ihmisiä, sitten kun mä pidin rukouspalvelun lopuksi, jostain syystä mulla oli jono siinä, vaikka yleensä mulla ei jono. Mä en tykkää rukousia, jos mä pyydän ihmiset levittää tykkää tähän. Sitten mä menen, henki ohjaa, Jumala puhuu jollekin, Jumala ei puhu jollekin, mutta Jumala koskettaa kaikkia. Ja sitten oli romaaniveli, joka tulee siellä tämmöisen, rollaattorin kanssa tulee sieltä. Ja hänen vaimonsa on siinä vieressä, tuo hänet tähän, ja sitten hän ei pysty kävelemään kunnolla, tulee rollaattorin kanssa. En mä tiedä yhtään, mikä tällä veljellä on, mutta mä laitan vaan kädet hänen päälleen, niin kuin yleensä. Ja en mä kerki, kun kädet laittaa hänen päälle, niin alkaa tärjää ihan mielettömästi ja holtittomasti tämä veli. En mä kerin oikeastaan saa vaan suuta, mutta mä rukoilin niin kuin mä aina rukoilin. Mä rukoilin auktoriteettisen rukouksen ja nuhtelen sitä sairautta ja käsken sen lähteä ja rukoilen terveyttä. Mutta tämä tapahtui ihan supernopeasti, sillä alkoi heti tärjää, kun mä laitoin kädet hänen päälleen. Mä rukoilin niin lyhyen rukouksen, että en mä rukoile edes minuuttia tuskin hänen puolestaan. Mutta Jumalan voima kosketti niin, että hän tärisi, että hänen tuskin, eihän hän muutenkaan pystyisi, kun oli rollaattorin kanssa ja otti tukea siitä, mutta hyvä sen verran. Mutta sitten tapahtui päinvastainen asia, että hän pystyi enemmän kuin pystyisi, nimittäin hän heitti rollaattori pois siitä. Otti rollaattori pois yhtäkkiä, alkoi seisoo. Ja katseli ympärille tällä, koska hän oli ihan, käytetään sanotaan puulla päähän, että toilla hämmästynyt. Sitten hän yhtäkkiä, hän kääntyi ympäri ja lähti kävelemään sinne salin perälle, siis ilman rollaattoria. Sitten alkoi kävelemään salia ympäri ja sitten alkoi juoksemaan sen jälkeen salia ympäri. Ja mä ajattelin, että mä haluan todistuksen, että mitä hänelle tapahtuu. Sen mä huomasin heti, että hänelle tapahtui jotain. Mä kysyin hänen vaimoltaan, että onko tämä normaali, että onko aina tollain. Sanoin, että ei todellakaan ole, ei pysty kävelemään. Sitten hän todisti lopuksi. Hänellä oli ollut 15 vuotta MS-tauti. Ja hän on mennyt olla huonoon kuntoon. Ei hän pysty tekemään enää mitään. Hän ei tuskin kävelemään. Entinen urheilija tuollain. Tehän tiedätte MS-tauti. Se vie kokonaan, että sä et pysty liikuntakyvyn kaikki. Ja sit sä oot historia, jonka ei kuluttua. Eli siihen kuolee käytännössä katsoi. Ja hän oli tuolla 15 vuotta MS-tauti. Se oli pitkä aika. Hän parani sillä hetkellä. Jumala teki ihmeen. Hän tuli todistamaan mikrofonin taakse. Ja tänä päivänä hän on ihan täysin ja totaisin terve. Ja se oli niin nopea, se parantuminen oli ihan välitön, se on niin kuin ihme sillä. Mutta sitten hän oli, eihän se, kun hän soitteli sitten mulle ja kertoi, mitä oli tapahtunut. Ja hän oli alkanut ihan kuukauden sisällä teki pitkiä monen kilometrin kävelylenkkejä. Hän sanoi, nyt hän pystyy leikkimään lasten kanssa, mitä hän ei aikaisemmin pystyy tekemään. Nyt hän ilmoittautuu salille, että hän alkaa treenaamaan. Ja se, viimeksi, kun lähdettiin Meksikoon, se oli vähän sitä ennen, ja siitä on joku 2,5 vuotta melkein, kun viimeksi kuultiin. Hän on täysin terve tänä päivänä. Käy evankeliumassa kadua julistaa Jumalan sanaa siellä kadua palvelee siellä seurakunnassa. Eli se on niin kuin Jumalan ihme, parantuminen emmeistä taudista. Okei. Okay. Mutta hei, mitä on usko? Mikä on uskon määritelmä? Nyt mä lopetan tämän. Ei mennyt 3 tuntia, ei mennyt 4 tuntia. Tämä meni ihan normaali, niin kuin kuuluukin sisään vissiin. Okei. Siis Raamattuhan sanoi, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Hebrealaiskirja 11 ja 1 jae. Ja laajennetaan tämä vähän.
Mä oon ottanut niin kuin Amplified-käännöksestä tämän englanninkielisestä ja sitten vielä laajentanut tätä selitystä. Ja sanotaan tällä, mitä usko on, uskon määritelmä. Usko on vakuus, vahvistus, omistuskirja asioista, joita toivomme. Vakuus on jotakin. Se on reaalivakuus jostakin. Vakuus on jotakin, että okei, sä tarvit laina johonkin, sulla talo, sä laitat sen pantiksi. Se on selkeä reaalivakuutta, sä saat takulla sitä vastaan laina, jos ei se ole kalliimpi kuin se vakuus. Vakuus on joku reaalivakuus. Vahvistus, omistuskirja, eli usko on omistuskirja, jonka sä omistat jo. Usko on jotain semmoista, kun sä pyydät Jumalalta, sä pyydät ja rukoilet uskossa. Kun sä pyydät parantumista, sä et näe sitä parantumista vielä. Ethän sä pyydä mitään, mikä sulla on jo ja mikä sä tiedät tuleva ihan varmasti huomenna. Vaan sä pyydät jotakin, mitä sä tarvit Jumalalta, mitä sulle ei ole ja mitä sä et vielä tiedä tapahtuva. Mutta usko on vahvistus, vakuus, omistuskirja, että sulla on se jo. Nyt kun mä puhun siitä, kun profetoidaan, niin ne tehdään eka hengen maailmassa ja sitten ne tulee toteutumaan, konkretisoitumaan tässä fyysisessä maailmassa myöhemmin tai sen jälkeen. Se on todistus asioista, joita emme näe, ja vakuus niiden todellisuudesta. Eli usko on sitä, että se todistaa. Sulla on se jo, vaikka sä et näe sitä fyysisessä maailmassa vielä konkreettisesti. Niin sä omistat se omistuskirja, se on vakuus sulle siitä, Jumala on luvannut sen sanassa ja sulla on se jo. Vakuus niiden todellisuudesta. Usko ymmärtää todellisena tosiasiana sen, mitä ei ole paljastettu meidän fyysisille aisteille. Fyysiset aistit, mitkä on, sä et näe sitä vielä, sä et kuule sitä vielä, sä et haista, etkä maista sitä vielä, etkä sä tunne sitä vielä, mutta sulla on jo, kun saatat uskon kautta sen vastaan. Sitä on usko. Usko on vakuus, vahvistus, omistuskirja asioista, joita toivomme. Eli jotain, mitä sä rukoilet, sä toivot sitä aina, kun sä rukoilet jotakin. Se on todistus asioista, joita emme näe, ja vakuus niiden todellisuudesta. Usko ymmärtää todellisena tosiasiana sen, mitä ei ole paljastettu aisteille.